Ei vitsi, että oli rentouttava reissu. Teki kyllä niin hyvää. Sit kun mä oon purkanut mun kamat, niin sit mä kyllä istun tohon kuistille ja rentoudun. Yes! Olipa tyhmää, kun mä en laittanut heti niitä auto-ovia lukkoon. Nyt mun pitää kävellä vielä uudestaan autolle kohta. Tää on ihana pikkumökki. Eikö se ookin? Tää on hyvä rentoutus sitten. Ihana maisema. Harmi, kun me ehditään olla täällä vaan tää viikonloppu. Mitäköhän sitä söis illalla? Ei vitsi, se olisi kyllä kiva katsoa joku leffa. Just ennen kuin menee nukkuun, niin sit voisi rentoutua oikein kunnolla. Tää metsän vihreä on niin ihana väri. Niin jo. Ois kyllä pitänyt laittaa ne kevyemmät kengät jalkaan. Toi on niin kaunis toi jäkälä. Kato. Näetkö tuo? Ihanaa sit kun pääsee saunaan tän kävelyn jälkeen rentoutumaan. Näissä maisemissa sielu kyllä lepää. Sitten kyllä pitäisi ennen saunaa tehdä sitä ruokaa. Mitä jos sitä ensi kesänä vuostaisi kunnolla jonkun mökin, vaikka Lapista, keskeltä metsää, missä ei olisi edes sähköä, voisi päästä irti kaikista työasioista ja Facebookista. Ihanaa, kun kohtaa. Se olisi kyllä virkistänyt, jos olisi käynyt uimassa. Voisi kyllä ruveta harrastaa joogaa tai meditaatiota. Ihanaa, kun kuuluu lintujen laulua. Tai miksei niitä molempia? Mä rupeen kyllä tästä lähin varaa sitä saunaa sisälle ja rasvata mun koska sitä voisi käyttää niin kuin joka sunnuntai käydä saunassa. Edes mukaan. Kerran viikossa. Pitäisi kyllä päästä nettiin käymään. Tää bataatti on maailman parasta. Niin ne kirjaston kirjat. Pitää viedä ne kyllä heti, kun pääsee kotiin, niin takaisin. Pitäisi kyllä katsoa se Breaking Onkohan Bad. siellä kotona kaikki kunnossa? Vittu, mä ärsyttää, kun mulla on hyviä Mitäs tää huomenna tekis? Ärsyttävä se mun naapuri, että miksi mitään aina. Pitäisikö sitä mennä vaikka lenkille? Tässä olisi pyykkivorma torstaiksi, niin voisin pestä. Voisi mennä juoksulenkille. Juoksuohjelma. Mä rupean vituiksi. Oikeesti, siis nyt oikeesti panostaa siihen. Onkohan mun Kunnolta univerkko? jotain blogia tai... Pitäis nukkua ensi yön kunnolla. Hitto, saankohan mä sunta täällä, kun täällä on jotenkin pelottavaa. Ei olisi pitänyt luottaa siihen italialaiseen. Oikeesti se olisi voinut ryöstää mut, hitto. Mä oon ollut niin oikeesti sinisilmäinen välillä. Ei, pitäisikö soittaa äidille huomenna? Niin Intia olisi kyllä kiva. Olipa ihana päivä. Niinpä. Toivottavasti mulle ei tuo nyt kylmä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Vegaani hampurilainen. Pitäisi soittaa kyllä Kelaa ennen kuin se on niin Euroopan. Mennään laivalle, sitten mennään Kaijakouluun. Harmi, kun me ehditään olla täällä. Mun on pakko ottaa kun veitsi. Mennäänpä laulaa karaokea. Pitäisi kyllä se laivaa sitten ensin asukkaan. Mä en risteillä.
Tämän loman piti jo nyt loppuu. Kyllä nukuttuu aika huonosti. Siellä varmaan odottaa tyhjä jääkaappi. Mä näen jotain paineeraisia koko kaulassa. Ihan Mä en tiedä. tai mitä jos Voisinko meillä loppuu soittaa? bensa ja menee jonnekin tien varteen, niin miten sitä saa sitä Tekee apua? mieli mennä saunaan. Ihana mökki. Niin jäädään sitten jonnekin tien varrelle vaan seisomaan ja siinä menee sitten Pääsee sitten taas tää päivä. rentoutumaan. Että tervetuloa kotiin vaan sitten Rentoutuminen on kyllä parasta. Mä en saa ottaa, mä pääsen seuraavalle lomalle.